ensimmäisen aikaa ja vetonsa aikaa kymmenyksellä ja siihen päättyy sitten Takuma Saton aikaa. Eli... Tänä, nyt kyllä mä veikkaan, että Heikki ajaa tänään kyllä tuosta kympijoukkoon paikasta. Heikki, hyvä, hyvä ettei ole riitä. Keltaiset liput eivät ainakaan haittaa sitä tässä kohtaa, nimittäin voisin kai sanoa, että enää 8 minuuttia aikaa, kun Takuma Saton auto joudutaan tuolta vielä nostelemaan pois. Siinä kuluu merkittävä määrä aikaa. Ja tulee erittäin mielenkiintoinen tilanne sen takia, että kaikilla huippukavereilla ei ole vielä aikaa. Kimi Räikkönen kuuluu tähän joukkoon muun muassa, samoin Hamilton, Massa ja Alonso, eli molemmat Mäkit molemmat ja molemmat Ferrarit. Kyllä. Mielenkiintoinen tilanne. Aikahan kuluu koko ajan ja keltaisen lipun aikana aikaparannuksia ei varmasti kyllä tule, koska säännöthän sanovat, että pitää hiljentää merkittävästi tuossa kohdassa, missä keltaiset liput ovat. Kovalainen Coulthard fysikella tällä hetkellä kolmen kärki. Jarno Trulli neljäntenä, Nico Rosberg viidentenä. Voisi sanoa kai, että näiden herran kohdalta näyttää tällä hetkellä melko hyvältä. Kympin sakkiin pitää siis päästä, jotta pääsee tuohon viimeiseen aikaan ja vetoon tosin tuo auto.